Olemme P-City-foorumissa ja tänne toteutettiin valaisin uudistusprojekti yhteistyössä Helvarin ja Legrandin kanssa. Halusimme toteuttaa valaistussaneerauksen, koska olemassa olevan valaistuksen elinkaari oli jo lopussa ja halusimme tänne mahdollisimman energiatehokkaan ja asiakasystävällisen valaistuksen. Asiakas tuntee olonsa turvalliseksi, kun tilaan tultaessaan jonkin tasoinen valaistus päällä eikä tulla pimeään tilaan. Tämä me saatiin helposti toteutettua Helvarin ActiveHead-järjestelmällä, jossa saadaan ohjelmoitua vaikka yksittäiselle valaisimelle valaisinkohtainen valaistustaso ja toiminta. Me pystymme hyödyntämään nykyistä kaapelointia. Johteeseen hankittiin myös Helvarin Insight keskitetty ohjaus- ja seurantajärjestelmä, jonka avulla nähdään etänä muun muassa valaistuksen tilanteet ja mahdolliset vikaantumiset. Tämän kohteen valaisinvaihdon suunnittelussa mietittiin suunnittelijan kanssa monia erilaisia ohjaus- ja asennusratkaisuja. Legrandin Flip-valaisimeen ja Helvarin ActiveHead langattomaan ohjaukseen päädyttiin laadun, kustannustehokkuuden ja aikaisempien kokemusten perusteella. Tiesimme, että nämä valitut tuotteet vastaavat laadullisesti tilaajan pitkän ajan vaatimuksiin ja käyttötarpeisiin. Tällä ratkaisulla saimme myös aikaan huomattavan energiansäästön. ActiveHead-tunnistimien lisäksi nämä Ensto Flip-valaisimet varustettiin jo tehtaalla valmiiksi asennetulla liitosjohdoilla, mikä nopeutti ja helpotti huomattavasti asennustyötä, vaikka Flip on myös nopea asentaa luonnostaan. Me toimimme yhdessä tilaajan, sähkösuunnittelijan, valaisinvalmistajan ja sähköurakoitsijan kanssa, minkä asioista kaikki osapuolet ovat olleet poikkeuksetta tyytyväisiä lopputulokseen. Projektin hyötyjä on, että valaistus on todella hyvä ja toimiva ja sitä voi tarvittaessa helposti säätää. Voin suositella sekä Helvaria että Legrandia lämpimästi. Ammattitaito, tavoitettavuus ja reagointi asiakkaan tarpeisiin ovat kaikki huippuluokkaa.